MC Reachin studiolla tänään Maija-Riitta Ollila ja meillä on käsittelyssä kirja, sinikantinen kirja, Johtajan parempi elämä. Ja mun on myönnettävä nyt heti alkuun, että sä et päästä lukijoitas ihan helpolla. Tää on tuhtia tavaraa ja paljon ajattelemisen aihetta ja mä uskoisin, että näin sä sen olit ajatellutkin. No, ajatteleminenhan on se, mihin filosofi yrittää aina keskustelijan joukon saada mukaan. Joo. Tämä ei ole tietenkään sun ensimmäinen kirja. Oliko tämä tämän kansittaminen, jos semmoinen termi nyt on edes olemassa, niin oliko tämä oliko aika nyt vaan kypsä? Filosofihan varmasti pystyy näkemään myöskin tällaisia asioita, että oliko tämä nyt se hetki, jolloin tällainen kirja oli valmis syntyäkseen? Kirjat on omalakisia. Kirjailija on sitten ryhtymässä siihen, mihin kulloinkin joko tilataan tai sitten sisäinen ääni sanoo, mutta ehkä tällä hetkellä kysymys on enemmän sosiaalisesta tilauksesta tämän kaltaiselle teokselle. Mikä oli helpointa ja vaikeinta tämän kirjan että sun mielessä syntynyt sosiaalinen tilaus, niin sille se löytyi sitten vastaus. Ehdottomasti vaikein kohta oli yrittää popularisoida tutkimusta. Niin kuin tämä sinun kommentti paljastaa, niin se ei ole aivan helppoa. Ja kuitenkin koen, että ei nyt enää kannata toistella sitä, mitä Aristoteles sanoi, koska ihmistutkimuksessa on menty valtavasti eteenpäin. Ja nyt kun ajattelee, että johtaja haluaa muuttaa elämänsä paremmaksi, hänellä on ainakin kaksi reittiä. Hän voi suoraan hyökätä asian kimppuun, parantaa omaa luonnettaan, terveydentilaansa, asennoitumisiaan, kaikkea sitä klassista, mihin on totuttu. Tai sitten on toinen lähestymistapa, hän voi koettaa vaikuttaa siihen kokonaisuuteen, jonka osa hän on, jolloin se kokonaisuus ajan oloon muuttaa häntä. Ja sen asian esille saaminen olisi hankala. Joo. No. Kun tätä kirjaa luki, niin mä muutaman kerran jouduin pysähtymään. Ja luuletko, että se johtui siitä, että mä halusin tietyllä tavalla pysyä sillä kanavalla vai miten sä kuvittelet, että kun tätä kirjaa lukee, niin pääsee sille tavallaan aaltopituudelle, josta tästä kirjasta saa sen ammennettua, mitä haluat sillä kertoa? Pulma on nimenomaan se, että me on totuttu siihen lähestymiseen oman itsen kautta. Mm. Ja se, että hyväksyy sen, että se kokonaisuus, luonnonympäristö, rakennettu ympäristö, ajattelutavat, omat päänsisäiset tottumukset todella vaikuttaa tähän omaan ajatteluun. Se on rankkaa, joo, koska se merkitsee tavallaan myös pienentymistä sille paikalle, että minä en ole se kaikkivaltias, joka omin päätöksin muokkaa maailman yksinään. Se on toinen reitti, mutta tämän kontekstin, eli sen määräävän kokonaisuuden ymmärtäminen on minun käsityksen mukaan paljon hankalampi. Joo, koska täytyy myöntää, että harvoja kirjoja olen tavallaan taistellut sen kanssa, että pääsisin sen kanssa sinuiksi. Ja lopussa siellä on toki elefanttia ja siellä on muutamia kohtia, jotka on aika sillä tavalla arkisiakin, mutta tämä on niin kuin mä aloitin, niin nyt ei pääse helpolla tätä kirjaa lukemalla. Onko mitään hyötyä sen lukemisesta? On, ilman muuta. Taistelun ilman muuta. On ja ehkä juuri. En sitä itse ollut ehkä noin ymmärtänytkään, mutta se tavallaan myöntäminen, että voisi ehkä ajatella toisellakin tavalla. Tähän on osittain kirja, joka ainakin mulle herätti sen, että ehkä kannattaa katsella ympärilleen, etsiä sitä kontekstia. Niin. En tiedä, oliko kartalla. Jostain netistä luin, että kirjan julkistamistilaisuudessa oli ollut mielenkiintoinen debatti Matti Alahuhdan kanssa, jossa joku sanoi, että ei kannata lähteä Matti Alahuhdan Maija-Riitta Ollilan kanssa dialogissa debattia liian pitkälle viemään, että en tiedä.
Meillähän on erilaisia lähestymistapoja. On se johtamiskäytännöistä pitkän aikavälin aikana saatu kokemus, jota pääsääntöisesti on käytetty. Ja nyt tieteetä vaan toisen reitin. Päästään laboratorion kautta katsomaan, mitä erilaiset ympäristöolot ja ärsykkeet vaikuttaa ihmisen päässä. Ja se on tietynlainen ohituskaista. No. Koska on tavattoman työlästä kymmenien vuosien aikana hankkia se osaaminen. Ja sitten kun on kohtuullisen kirkas käsitys, miten pitää toimia, lähdetään eläkkeelle tai vaellus päättyy, joten sen takia olen erittäin innostunut siitä tavasta, jolla tiede tulee nyt vastaan kertomaan, mitä meidän pääsisällä on. Miten paljon tämä kirja on tarkoitettu niin kuin johtajan näkökulmasta? Onko se niin kuin tässä merkittävä asia? No, filosofoimisessa aina se varsinainen substanssi on ainakin minulle tärkeä. Ja sitten eri yhteiskuntaelämän lohkoilla sovelletaan sitä samaa ihmistä koskevaa tietoa. Se on aivan sama ihminen, samoinen päineen toimii sitten millä yhteiskuntaelämän tontilla tahansa. Mutta jotta syntyisi edes jonkunlainen kosketuspinta, se edellyttää sitä, että sovelletaan yhteen ihmiselämän tonttiin kerrallaan. Ja tässä tapauksessa se on johtaminen, mutta nimenomaan merkityksessä päätöksenteko, joka koskee parempaa elämää. Ja joka ainoa meistä tekee niitä päätöksiä Kyllä. koko ajan. Miten filosofia suhtautuu siihen, että onko paremman jälkeen niin kuin paras? Voiko sieltä tulla joku paras vai onko niin kuin parempi käsite, joka vaan venyy, eli tavallaan niin kuin parannetaan? Tavallaan se uusi ajatus on myös tässä se, että parempi ei ole sama kaikille. Mm-hmm. Yksi koko ei sovi kenellekään. Ja se, mikä jollekulle on hiukkasen parempi, on toiselle jo paras mahdollinen maailma, josta mikään ei enää kohene. Mutta henkilökohtaisesti koen, että se varsinainen elämisen seikkailu on siinä, että pystyy aina tekemään pientä justeerausta siellä ja toista täällä. Joten ajatus siitä, että olisi olemassa joko hyvä elämä, joka on juutahtanut niille sijoilleen, tai sitten paras, eli jo melkein täydellinen elämä, aivan. Se on ahdistava. No. Parempi merkitsee sitä, että aina on pikkusen mahdollista justeerata. Miten tämä heijastelee sitä, että tämä on kirjoitettu suomalaisessa ympäristössä? Onko tämä niin kuin universaali niin kuin ajattelultaan? Varmaan mikään ei ole universaali ajattelultaan, minkä tietystä näkökulmasta kirjoittava henkilö tekee. Että se on osa kontekstipointtia. Myöntää sen, että on hankkinut itselleen tietynlaisen elämänhistorian, katsoo asioita tietystä näkökulmasta ja tietyn kulttuurin läpi. Sitten voi aina yrittää hypellä laatikosta toiseen ja katsoa eri näkökulmista, mutta aivan varmasti se, että kirjoittaja on suomalaisen yhteiskunnan tuote, tarkoittaa sitä, että siinä on kansallinen näkökulma. Luuletko, että tästä kirjasta koskaan syntyisi esimerkiksi englanninkielistä painosta? Minä tiedän, vaan en luule. On tyyntä, ellei tuule. Tämä on mielestäni hyvin filosofinen tämä Lauri Viidan ajatus. Kyllä, kyllä. Mutta mä lupaan, että ne, jotka lähtee tälle retkelle tämän kirjan kanssa, niin tulee työn tehneenä sieltä toisesta päästä parempana ulos. Eli suosittelen ehdottomasti Maija-Riitta Ollilan Johtajan parempi elämäkirjaa, mutta varoituksen sanana edelleenkin se, että tässä pitää oikeasti tehdä töitä tämän lukemisessa. Kiitoksia, kun ehdit tulla tänne MC Reachin studioon ja ei muuta kuin vähintäänkin hyvää, ellei parempaa kesää. Kiitos, samoin sinulle.